Matkapojat Oyn tamperelainen perheyritys, joka on Suomen suurin matkanjärjestäjä. Meillä on vielä 11 palvelevaa toimistoa ympäri Suomea. Eli Matkapojilla ja Provadilla on ollut jo monen vuoden historia yhteistyössä erilaisissa asioissa, mutta nyt tässä ihan viime vuosina ollaan Provadin kanssa ruvettu katsoa näitä robotiikan kehityksiä. Eli me haluttiin lähteä tähän robotiikkaan mukaan sillä, että saataisiin autettua meidän tuotantotiimejä erilaisissa tämmöisissä arkisissa asioissa, mitkä tuottaa paljon työtä, mutta ei ole ehkä niitä mieluisimpia hommia. Meillä oli Provadin kanssa aluksi tämmöisiä ideointipalavereita, missä heiteltiin ihan ideoita siitä, että mihinkä robotiikkaa ylipäätään voitaisiin käyttää. Ja siinä sitten, kun niitä ideoita heiteltiin, niin valittiin semmoiset, mitä pidettiin tärkeimpinä ja semmoisina helppoina toteuttaa. Ja yksi kerrallaan sieltä sitten lähdettiin niitä tekemään. Eli tämän Provadin robotin nimi on Lotta, ja meillä on Lotalle ihan oma työpiste ja kone. Et Lotta tulee töihin aikaisemmin kuin kukaan muu meistä ja rupeaa sitten tsekkailemaan niitä pussikapasiteetteja. Ja sen jälkeen laittaa siitä mailin tiimeille, että hei, nämä päivät vaatii tsekkausta, ja sen jälkeen tiimit tsekkaa pelkästään ne päivät, mitkä Lotta on sieltä poiminut tietyillä määritelmillä. Että ne päivät, joissa meinaa vaikka paikat loppua, niin tällä hetkellä tiimit säästää viikossa siinä monta tuntia, että he joutuu tarkistamaan vain ne päivät, mitkä Lotta antaa siinä sähköpostissa. No on siis tosi hyvä fiilis jäänyt tästä robotiikan käyttöönotosta meillä, että nyt vaan toivotaan, että tulevaisuudessa saadaan sitä enemmän vielä käyttöön ja keksitään uusia keinoja hyödyntää Lottaa.